Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Huomasitte varmaan, mä oon käynyt parturissa. Laitettiin tämmöstä keltaista mun tukkaan. Mun mielestä mun hiukset näyttää nyt ihan semmoselta liekkiemojilta. Mä aloitan nää mun My Day-videot vähän hassusti aina tälleen tiistaina, mutta aloitetaan nyt taas tiistaina. Sanoinko mä My Day-videot? Tarkoitin My Week. Mutta joo, nyt päästä seuraamaan mun viikkoa. Täällä tältä näyttää, kun mä oon yksin. Ihan hirveä sotku. Siinä mun kirjanpito tehtynä. Mun pitää mun läppäri ottaa töihin mukaan. Hei, mä näytän teille nyt nopeasti tän. Katsokaa. Dieselpipot on nyt saapunut. Eli on tää turkoosipipo. Mun mielestä ihan supersiisti. Ja sit on tää mustapipo. Tääkin on hieno. Tässä on vähän erilainen kuva kuin tossa turkoosis. Mä näytän nää nyt silleen vierekkäin vielä. Tadaa! Tämmöisiä. Eli tuossa on tää dieselin tommonen ärtsyilme ja sitten tässä on ehkä pikkusen tommonen perusilme sitten. Mutta näitä saa tilata, jos laittaa sähköpostia semmoiseen osoitteeseen kuin dieselpipo@gmail.com. Ja noi pipot maksaa 22€ kappale. Sitten mä lähetän ne kirjepostilla, niin siihen 22€ tulee vielä lisäksi 3,50€. Niin kuin kirjeen hinta. Ja mä laitan vielä tilausohjeet vaikka tähän semmoisen kuvan, niin näette tosta, että miten se homma toimii. Mut nyt mun pitää lähteä töihin. Hei, kattokaa miten makeet kengät. Mulla on navisia kuin muotikengät nytte. Tai en mä tiedä. Mä oon ostanut noi kengät joskus vuosi sitten keskisiltä. Jostain tarjouskurista. Muistan, että nää maksoi ehkä jonkun 20€. Oli kyllä super lyhyt työpäivä tänään. Ja katsokaa, aurinko paistaa, kun mä pääsen tiistaina töistä. Tai oikeastaan en mä oo päässyt vielä töistä, kun mä lähden vielä ne asiakkaan luo. Mutta nyt mä menen kuukaa postiin ja ruokakauppaan. Mun pitää käydä ostaa postista noita kirjekuoria ja postimerkkejä, että mä saan lähettää noi dieselpipot niille, jotka on niitä jo tilannut. Tää sit mä käyn ruokakaupasta hakee tota... mitä se oli? Raijuusto. Joo, siis mulla ei ollut tänään aamupalaa, niin mä paistoin kananmunia, koska mulla ei ollut mitään muuta proteiinia laittaa sinne. Niin mä tykkään laittaa rajoista. Nyt on ostokset tehty. Ostin kyllä kaikenlaista. Ihania postimerkkejä kyllä. Tämmösiä. Ja koska teitä kuitenkin kiinnostaa, mitä mä ostin kaupasta, niin mä näytän teille viinirupeleita. Sitten tätä mansikkarahkaa. Tai Greek style jogurttia, mitä toi on. Perusrahkaa, 2 purkkia. Mango jogurttia. Voi vitsi, kun tää on niin valottunut. 2 omenaa. 3 pakettia tätä raijuustoa. Ei muuta. Nyt mä pääsen askartelemaan näitä dieselipipon lähetyksiä. Ja mä ostin tämmösiä kirjekuoria, mitkä oli niinku tämmöistä uusiopaperia. Et kai nää on niinku kierrätysjutuista tehty, mun mielestä oli tosi kiva. Ja sit lisäksi ostin vielä tämmösiä ei-kierrätysjutuista tehtyjä kirjekuoria. No voi vitsi, toi meni pilalle. Nyt on ensimmäiset dieselpipot pakattu ja mä vien noi postiin noi kirjat nyt samalla sitten kun mä lähden kotikäynnille. Mut nyt mä alan kyllä syömään lounasta, mun on ihan hirveä kuin nälkä. No mitä ne Oh,
Oikea! Oikea! Oikee! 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 Oikea! Oikea, hyvä! Oikea! Oikea! Joo, joo, oikee! Hyvä! Hyvä, just noin! Äitin taitavia koiria! Susi, oliko kivaa? Herra Diesel, oliko kivaa? Karamel! Karamel! Oliks Karamel kiva, että teisi vähän kuranaamoja ootte ehkä? Sena heilu häntä! Hei Doris! Hei Kristall ja Sniff! Hei Krim ja Sussi! Eiku, mitä mä sanoin kodi ja susiksi? Se mikä susi on, kun se on kodi? Divakin on paikalla! Hieno poika. Divakin on paikalla. Siri! Joku on pitänyt taas äitiä hereillä yöllä. Siri, kukahan se on mahtanut olla? Sain purettua koirat valjakosta pois. Ja nyt mä laitan niille juotot, vähän tämmösen ruokasamman juoton. Niin tää on sitten niinku niitten ruoka tänään. Elikkä mulla on tuolla vommia, eli tämmöstä lihaa, missä on lohta ja liha. Ja sitten mulla on tuolla nappulaa ja vettä. Ja mä sekoitan ton lihan tonne veden joukkoon. Eli tältä näyttää tää niitten juotto kautta ruoka. Ja joku kyselikin silloin kisavideossa, että mitä tuolla koirien juotossa oli, niin siellä oli silloin pelkkää tota vommia. Mutta tälleen jälkiviisana niin olisi kannattanut vielä laittaa sitä nappulaa sinne sekaan, niin että koirat olisi palautunut vähän paremmin. Mutta... Tiedätkö sä mitä Diesel pitää tehdä ennen kuin saa ruokaa? On se se pusu äitille. Nyt on mun välipalan aika. Mulla on tänään välipalalla tämmösiä, mitä nää on, viinerypäleitä ja sitten mansikkasoirahkaa. Salille mors! Mä lähden pyörällä taas polkujen tuonne kuntosalille, koska tuolla on niin hieno keli. Mä laitan tänään turkoosin sen. Mulla oli eilen musta, niin. Nyt mä laitan tänne turkoista ihan. Let's go! Oi saakeli, täällä on vastatuuli. On vähän raskas polki. Pyöräreissu. Vitsi, ihan vetää soija kyllä pyörällin jälkeen ihan huhuh. Ei tehty treenissä kuin 3 liikettä tänään. Meillä meni 1,5 tuntia niihin 3 liikkeeseen. Me tehtiin kulmasoutua ja maastavetoa 6 sarjaa, eli niitä yhteensä 12 sarjaa. Ja sit vielä se ylätalia tehtiin semmonen supersetti sille. Siinä on niinku 9 sarjaa, niistä. Todettiin siinä kohtaa, kun oltiin tehty se ylätalia, että ei tehdä enempää. Hyvää huomenta! Me ollaan lähettiin aamulenkille ja kuukaa täällä on satanut lunta. Tää on ihan tämmönen luminen satumaa tää Ivalla nytte. Ei haittaa kyllä yhtään, vaikka tulikin. On niin jotenkin nättiä täällä, kun toi aurinko paistaa. Sitten on se riesi, että jos koirat alkoi huutamaan tässä.
Jos olisi eri asia, siis olisi ollut tosi kauhean näköistä. Niin, mutta mun mielestä ihan just, kun tuli lunta. Okei, nyt on herkullinen aamupuuro. Mulla on siellä kaurahiutaleita, omenaa, voita ja sit maailman parasta raijuustoa, eli tätä. On kiva, kun mä laitoin just purkan suuhun. Ja sit mä ajattelin, että mä avaan tän kameran. Vaihoin vaatteet, koska... Kattokaa. Pink. Aika hieno. Mä oon vähän mustana nyt. Vaihoin vaatteet, koska mä aion lähteä käymään postissa, koska mä vien kasan dieselpipoja kirjeitä postiin, että ne lähtee vielä tänään. 12 lähtee posti ja kello on vartin yli 11, niin mä ehdin vielä lähettää ne tänään. Mä ajattelin, että mä samalla käyn kaupassa, kun mä lähden tonne kylälle sinne postiin, niin mä saan tehdä sit illaks tai vähän preppailla ruokia, koska mä menen illaks töihin. Ehkä vähän ärsyttää, että mä oon näin musta. Mä laitoin nää kengät, että mä saan vähän väriä. Ja mä muistin yhtäkkiä, että mun kaverilla Julialla on perjantaina synttärit, niin mä käyn nyt samalla hakemaan sille sit synttärilahjan. Mulla on siis ollut ajatus, että mitä mä sille ostan, niin mä käyn sen nyt hakemaan sit samalla, kun mä menen sinne kylälle. Tää on niinku ainut asia tässä, huono asia, siis tässä lumen tulos, että ensinnäkin nyt mun sukkiin menee sitten lunta ja sitten tää auto ihan lumessa. Sain postipaketit vietyä ja kävin kaupassakin ja kattokaa, mä ostin Julialle siis tämmösen hiusvarin syntymäpäivälahjaksi, kun se on puhunut niin kauan, että se haluaisi värjätä helmiäiselle väriseksi hiukset ja että se ei uskalla, niin nyt mä ostin sille tämmöset, tää on siis tämmönen hoito. Aina väri, niin ostin semmosen, niin nyt se on niinku pakko värjätä ja sit myöskin mä ostin tadaa! Turkoosin hiusten kuivaajan. Oli vitosella tuolla parturi kampaamassa, missä mä olin värjäs mun hiuksekki eilen vai toissapäivänä, eikö mikä päivä mä olin. No ihan sama, niin siellä oli vitosella tarjouksessa tommosia. Tuossa on joku semmonen juttu, että se pää ei niinku pysy siinä kunnolla, niin sen takia oli vitosen. Mutta mua ei haittaa, vaikka se ei pysy siinä, koska mä en välttis tarvista päätä siihen. Ja toiseksikin niin mä oon ollut nyt yli vuoden ilman hiusten kuivaajaa, miettikää. Niin nyt mulla on se. Ja koska toi oli niin halpa ja hieno värinen, niin sit mun haittaa siis. Mä saankin kuivattua mun hiukset ja sit se parturikampaja sanoi, että hänellä on itellä se sama. Ja se on tosi tehokas, niin uskon sitä. Ja ostin. Mitäs täällä Pauliinan kokkikoulussa oikein valmistuu? No siellä on makaroni on tuolla. Sitten on pikkutontoneita, jauhelihaa ja sieniä. Ja uunissa on lehtikaalia ja vihreitä papuja, eli best! Tässä tämä herkkuruoka on valmiina. Mä laitoin sinne vielä kermaviiliä, siis ihan maustamatonta kermaviiliä. Mä oon pöllinyt Siiriltä ton idean. Ihan superhyvää tää ruoas. Täällä on iloinen vastaanottokomitea taas koiratarhalla. Diesel, katso minkälainen pipo äitillä on. Diesel jättää heti pusun, koska se tietää, että äiti tykkää, että annetaan pusun. Mistä sä tupsahdit? Mistä sä tupsahdit? Pääsetkö sä Doris tänne ylös? Hyppä! Hyvä! Katso! Älä vie mun hanskoja. Älä vie mun hanskoja. Doris! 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 Sä on pikkulikka. Mä toin Daisyn tänne Dieselille leikkikaveriksi. Hei, Tsena, onks tää Feilokin jossain? Au. Karamel. Onko reilua taas? Me tultiin käymään täällä meidän joella ja Doris voi kertoa oman kokemuksensa siitä, kun hätiköi ja menee tonne veteen niinku... Ei se tajunnu, että se niinku uppoo sinne veteen. Ja siis Dorikselle ei käynyt kuinkaan, että tuossa on tosi matalaa siis toi vesi, mutta me just otin jotain kuvia. Se on sitä Doriksesta, mä voin laittaa sen kupasarjan tähän, että kuinka Dorikselle sitten kävi tossa, mutta sai pienen hepulin sen jälkeen, se on ihan hulluna juossa tässä. Itse asiassa se meni sinne vielä uudestaan sen jälkeen, kun se sinne eka meni vahingossa. Mä en tiedä, menikö se niinku tahallaan vai vahingossa sen uuden kerran. Sä oot ihana kriimi.
No, oot ihana. Oot ihana. Mä sain Instagramissa semmosen haasteen, että pitää mennä syväkyykkyyn, sit laittaa kädet tälleen ja et saako pään siihen, niin minäpä laitan kameran kuvaamaan jo tätä ekasta yrityksestä sitten tuo. Kiitos Johanna haasteesta. Katsotaan, meneekö meikäläisellä syväkyykky ja sitten kantapää pitää pysyä maassa. Ei mitenkään, mitä? Ei! Ei mitenkään! Töihin matkani käy. Niin unohdinpa sitten kuvata, koska mä lähdin töistä ajelemaan, niin mä soitin, tai siis Mikko soitti mulle. Ja mä puhuin sen kanssa puhelimessa tosi kauan ensin. Ja sitten mä rupesin tekemään työjuttuja vähän PT-asiakkaille. Laittelin viestejä, suunnittelin heidän kanssa jotain kivaa yhteistä tekemistä. Niin hoidin ne. Ja nyt mun pitää vielä laittaa yksi sähköposti ja yksi yhteistyöhakemus. Hyvää torstai-huomenta. Kello on 9:30. Mä oon herännyt tiettäkö vasta 30 minuuttia sitten 9:00. Mä menin jotenkin niin myöhään nukkuun, että sitten mä oon nukkunut näin myöhään. Ja mulla on yön aikana ilmeisesti tuon tämmönen finni. On tosi kiva. Niin, mä kerkisin jo käydä suihkus ja vähän siivoamaan täällä. Mulla olisi tarkoituksena vielä tänään siivota noi kamat tosta. Tuossa siis mulla on ollut noi dieselipipo. No kyllä, tiedätte. Niin. Dieselinpipo pakkausjutut ja kirjanpito ja kaikki on tässä niinku sekaisin. Niin mä ajattelin, että mä siivon ne tänään. Ja mulla olisi tässä nyt aamulla. Mä menisin osallistua semmosen Ping Helsingin vaikuttaja aamuun. Niin mä hetken aikaa ehdin sitä katsoa, koska mä suunnittelin myöskin, että mä ajan koirat tänään. Mä soittelin eilen illalla pitkän puhelun mun ystävän Johannan kanssa. Ja me puhuttiin kalorilaskennasta. Ja mä sanoin, että mä en punnitse ruokia, enkä laske mitään kaloreita, vaan menen niin kuin silmämääräisesti. Ja nyt mä oon ihan kiinnosti. Mä latasin tän Fat Secret-sovelluksen. Ja mä ajattelin, että mä tänään laitan tänne mun päivän ruuat. Mä en niin kuin punnitse noita ruokia, vaan mä niin kuin teen samanlaisen ruoan, mitä mä olisin muutenkin tehnyt. Mutta tossa kaura, tai siis aamupuolella, kun mä tein kaurapuuron, niin mä ensin laitoin siis lautaselle, ne pilkoin. Ja siis mä sain tän idean vasta sen jälkeen, kun mä laittoin ne kaurahiutaleet lautaselle ja sinne veden ja kaikki. Mut sitten mä tiedän suurin piirtein paljon, kun mä desin mitalla otan semmosen reippaan desin, niin se oli joku 65 grammaa noin, kun mä punnitsin sen sitten jälkikäteen. Niin mä laitoin nyt mun aamupalan siis tänne. Niin 611 kaloria. Rasvaa 17,58, koska tuossa maapähkinämoissa tulee aika paljon. Hiilihydraattia 67,8, proteiinia 44,4. Ja tosiaan 611 kaloria. Tänne työpisteelle, eli energiaa. Mä lähden ajamaan koiria. Koirat on valmiina lähtöön. Joten ei muuta kuin let's go! Aurinko paistaa, on vähän ehkä lämmin. Varmaan pari astetta plussalla, mutta toi aurinko lämmittää aika. Jesi, äitin kultaa. Paistatteletko se päivää, Siiri? Mukava siinä ottaa aurinko ja kokki lämmin musta se kopin katto. Lounastauko. Mulla on mun eilen breffaamaa ruokaa. Täällä on jauhelihaa, makaronia, sitten uunistehtyä lehtikaalia ja papuja ja pikkutomaatteja. Mä ajattelin, että mä syön toi, tai niin kun mä menen ulos syömään, sit mä menen vielä koiratarhalle siivoamaan ja ruokkimaan koirat. Mä laitoin niille ruoan tuohon valmiiksi, niin katsotaan nää lounaan calorie. Okei, eli taas on niinku summanmutikas nää mun määrät täällä. Naudan jauhelihaa 10% rasvat, niin 100 grammaa. Noin 30 grammaa lehtikaalia, kirsikkatomaatteja noin 100 grammaa. Makaronia noin 60 grammaa. Ja vihreitä papuja noin 50 grammaa. Ja ehkä vähän vähemmänkin, en tiedä miten noita kasviksi. Niin 719 kaloria. Pöydältä täältä terveisiä, niin ei todellakaan pidä paikkansa toi 700 kaloria tosta ruoasta. Olin laittanut ihan miten sattuu ne määrät sinne sovellukseen, että ihan tiedoksi. Ja mä aion mennä tuohon parvekkeelle tai terassille syömään, koska täällä on niin hieno ilma. Meillä on vielä mitään ulkokalusteita täällä, pitäis niitä hammata. Otin ruokajuomasta mun tämmösen kofeiittämä. Tässä on vähän tämmönen niinku
ehkä tohon voisi olla kiva joku sohva tai joku semmonen joku pieni pöytä, mutta ei ehkä semmoista niinku ruokailuryhmää mahu nyt tähän niinku, nyt tähän. Tässä on tämmönen niinku porrasaskelma. Niin. Tuossa on aika sillai pieni tila. Mä en käsitä, miten mulla käy aina näin. Että mulla on ensin tosi paljon aikaa. Sitten rupeen tekemään jotain turhaa. Ja sitten mulla tulee ihan tosi kirttöihin. Saavuin justi tähän kuntosalin pihaan. Oon siis menossa ohjaamaan mun asiakasta. Ja tajusin, että niin, että nyt me ollaan niinku menossa mun asiakkaan kanssa kuntosalille. Koska siis se on niinku polvikuntoutusasiakas. Ja siis mä oon tosi monta viikkoa, koska me ollaan aloitettu tää kuntoutus siitä oikeesti tosi monta viikkoa. Ja mä oon niin innoissa, kun tää on niinku... Me ollaan edetty nyt tähän pisteeseen, että vihdoinkin me päästään tänne kuntosalille, kun me ollaan puhuttu siitä kauan. Että sitten tullaan kuntosalille, kun se polvi on siinä pisteessä. Ja nyt on se piste. Ai että! Lähin just töistä ja nyt kyllä tuntuu siltä, että taian jättää. Onpas tää taas. Taian jättää kyllä salin menemättä tänään. On vähän semmonen olo, että ei jaksa. Ei jaksa mennä. Siis mun kaveri soitti mulle äsken, että joo, joko sä oot kotona, että me ollaan sovittu, että he tulee käymään meillä kattois koiria näin. Onneksi mä en mennyt sinne salille. Mä olin ihan unohtunut. Mä olin tietenkään laittanut itselleni mihinkään ylös. Ne on tulossa. Ja niin, mun kaveri lähti kotiin ja siis... Oikeesti mä rupesin katsomaan sieltä Fat Secret-sovelluksesta, mihin mä oon laittanut tänään näitä ruokia. Et mä oon merkannut jotenkin ihan vääriä. Mä puhuin ihan höpöjä, mitä mä sanoin, että mun lounas oli 700 kaloria. Ei todellakaan ollut. Siinä oli joku 400 kaloria ja en mä sitten jaksanut. Mä lopetin sen koko laskemisen nyt sit, kun mä oon töissä syönyt välipala ja iltaruuan, niin en oo sitä laskenut, mutta eipä tuolla nyt sitten oikeastaan mitään väliä. Mä ajattelin, että mä lopetan tän videon tällä kertaa tähän. Ei tullut nyt ehkä ihan semmoista my week kokonaan, koska mä sain idean, että mä kuvaisin nyt semmoisen my weekend, koska huomenna on perjantai, mä kuvaisin sitten perjantai, lauantai, sunnuntai, niin näette myös, mitä mun viikonloppuihin kuuluu, koska mä yleensä kuvaan vaan viikolla, ja mä viikonloppuisin kuvaan, niin kuvaan nyt sit viikolla. Ja ihan super paljon kiitos, että katsoit tämän video, jos tykkäsit, niin tiedätte mitä tehdä, laittaa peukkua, tilaa tää mun kanava, ja katso noin videot tuosta, ja myöskin käy seuraamassa mua Instagramissa, niin me nähdään sitten ensi lauantaina, joten siihen asti. Moikka!